Tervehdys YouTube. Pikkasen äänimateriaalia V-logimaisesti tuolta koelaudalta. Tässä on nyt SI4-tonninen ja SI4-tonninen Wifi. Molemmat on siinä 100 euron hintaluokassaan. Eroa on vain, että tuossa on Wifi tuossa toisessa. Ja on vähän muitakin eroavaisuuksia. Ja nyt otetaan tässä vähän samalla V-logia pätkää. Mä kerron vähän noista ominaisuuksista ja lyödään descriptioniin ja vaikka ruudulle ja kaikki bangla täyteen niitä linkkejä, mistä pääsee tsekkaamaan lisää. Ja koska tää tuote on Evilles myynnissä, niin koodilla 232479 saa 5% pois molempien kameroiden hinnasta. Eli lähdetään matkaan. Täällä on nyt todella huonot olosuhteet videokuvata, joten nyt keskitytään vaan siihen ääneen ja koitetaan. Mä en tiedä yhtään, saattako sitä yhtään selvää. On pimeetä. Suomen talvi on vähän tämmönen, mitenkä mä sen sanoisin, kohtuu pimeähkö. Varsinkin tää syksyaika, just ennen kuin lumi iskee maihin, niin aika paha tässä on nyt sitten pistää kameran oikein niinku rasitukselle. Elikkä puhutaan silleen, että tosta. No, ensinnäkin mä otin äsken tuossa bassovideo hieman, ja mitä mä itse huomasin siinä, niin tuo SI4000 Wifi ehkä hieman särkee enemmän kuin 4-tonninen. Syytä mä en tiedä, kaikki spekseiltään pitäisi olla ihan samat. Tosin tuo 4-tonninen mikki on ottanut aika paljon itteensä, koska se on ollut siellä Raudassa ja Timon 160 desibeli autossa. Linkki vaikka tähän kohtaan johonkin. Käykää tsekkaamassa. Ja niin se on ehkä tuossa päässyt vähän tökkimään testailemaan, että toi Wifi on siitä hyvä, että siinä on semmoinen ominaisuus, että kun sä nauhoitat videoita ja kuvaa, niin siellä on kaksi kansioa, kuvakansio ja videokansio, ja se tallentaa videot videoon, kuvat fotokansioon. Elikkä ne pysyy järjestyksessä siellä yhden kansion alla, eikä niin kuin esimerkiksi toi tavallinen SI4-tonninen, niin se tekee joka kansion erikseen. Elikkä aina kun sä otat uuden video ja uuden video ja uuden video, niin se talletaan se aina uuteen omaan kansioon, ja se on pelkästään päivämäärä numeroitu siinä, niin se on aika vaikea etsiä, jos sä oot ottanut paljon demovideoita, niin mikä se niistä on, jos täytyy aina koota ne kaikki yhteen kansioon, etc. Et siinä toi Wifi on ehdottomasti parempi. Semmonenkin tosta Wifistä, se kantama ei oo montaa metriä, jotenka se on lähinnä sen tarkoituksen, että sä pystyt tsekkaamaan, kun sä oot laittanut kameran johonkin kiinni, pystyt tsekkaamaan, miltä se näyttää. Videokuvan laatu on hyvä. Se on sama kuin tuossa 4-tonnisessa. Se on identtinen se imagesensori. Mä päivitin molemmissa on nyt uusimmat toi firmwaret. Niin kaikki sen puolesta pitäisi olla kunnossa. Ei ole raiskattu 4000 Wifin mikkiä millään bassolla. Ehkä hieman vähän Jussin kanssa tänään soiteltiin. Mutta sen puolesta kaikki pitäisi olla kunnossa. Sen mä huomasin, että jos laittaa käyttää action-kameraa tuossa tietokoneen kanssa, niin tää vanha SI4-tonninen ei osaa muuta kuin 240p, 480p ja 720p videoformaatit, mutta sitten taas toi Wifi-versio osaa kauheen liuta muitakin. Muistaakseni sieltä jopa löytyy se 1080p, eli se pystyy nauhoittamaan 1080p, tai siis striimaamaan 1080p videokuvaa USB-piuhan läpi tietokoneelle. Jos ajattelet tehdä esimerkiksi unboxingia ja tällaisia tietokoneen kanssa, niin se onnistuu paremmin tuolla Wifi-kameralla. Lisäksi siinä oli jotain muitakin säätöjä, mitä sä pystyit tekemään siinä tietokoneen kanssa ollessa. Sen mä huomasin, että kun ton vanhan SI4-tonnisen firmiksen päivitti, niin se parani se kuvanlaatu jopa siinä 240p:ssä, kun se käytti sen tietokoneen kanssa. Mä kävin mettässä vähän kävelemässä noiden videokameroiden kanssa ja piti ottaa semmoista videokuvaa siitä, mutta mulla kävi semmonen pieni fiba, että mä unohdin sinne kameran sisään sen firmwaren päivitys, sen paketin, jolloin joka kerta kun mä käynnistin sen masinan, niin se asensi sen firmiksen uusiksi. Ja tästä syystä niin mä formatoittin sen ton Wifin kameran sisustan, jotenka se samalla formatoitti ne kaikki videomateriaalit, mitä mulla siellä oli, et jipikaijei. Ne on kaikki mennyt.
Mutta tässä on nyt pimeä kuvaa ja sitten on passokuvaa videokuvalaadusta. Mutta mä voin vakuuttaa sen, että se on kyllä niin kuin, mitä mä sanoisin, vastaa SI4000. Descriptioniin ja tonne muutenkin tuohon toiseen videoon tulee linkkejä sitten verratusti esimerkiksi GoPro Hero Blackiin. Mutta semmonen juttu, koska YouTube tekee sen, että se pakkaa ne videot omalla paketointimenetelmällään, niin se, että jos sä otat esimerkiksi GoPro Hero Blackillä video, se on huomattavasti parempi se video, miltä se näyttää YouTubessa. Mutta sitten taas tää SI4000 video on aika pitkälti samanlainen. Eli vaikka GoPro Hero Black on parempi kamera, niin kun ne laittaa ne videot rinnakkain YouTube-videoon ja oppii sen YouTubeen, niin se ero ei ole oikeastaan missään muussa kuin siinä, että GoPro Hero Blackin videokuva on värikylläisempi kuin SI4000. Ja SI4000 se tuntuu vähän semmoiselta kylmältä kalsealta. Ja sitten taas GoPro Hero 3 vähän ylivärittää kaikkia, eli vihreä on vihreämpää ja niin poispäin. Eli onko sitten kumpi on parempi kamera? No GoPro on parempi kamera, se maksaa 4-5 kertaa enemmän mitä kumpikaan näistä kameroista. Sä saat sen kameran siinä mukana ja 1-2 strappia, mitä sinne sit ikinä tuleekaan se veden kestävä kotelo. SI4000 mukana tulee älytön määrä kaiken näköistä muuta tinketankkiliin, joten mä pidän SI4000 ehdottomasti parempana kamerana hintalaatusuhteeltaan kuin GoProta. Nytten voin sanoa näin, mä omistan 3 halpaa action-kameraa ja ne on aina niinku ollut pikkuhiljaa parempaa päin. Ja tää SI4000 on ainakin mun favorite, koska mä voin ihan vilpittömästi suositella sitä kaikille. Tässä oli nytten lyhyt vlogimainen pätkä ja leikataan se tästä poikki ja jatketaan sitten omaa vlogia tästä eteenpäin. Elikkä tähän mun piti vielä sanoa tässä, Volvo on lähtenyt purkuun. Jes, mä poistin akut sieltä, ne on myynnissä, 100 kappale, saa tarjota jotain muutakin. Tarkoituksena olisi vaihtaa ne kaikki vesiakut AGM-akkuihin, koska nyt se kotelo tulee olemaan se koko takaosuuteen asti. Eli siinä tulee semmonen helvetin suuri mörkkökotelo. Mä oon miettinyt refleksiseinää, mä oon miettinyt Sixth Orderia, mä oon miettinyt Fourth Orderia. Nyt luultavasti mulle on sinne tulossa Fourth Order Band Passi. Mutta millainen, se jää nähtäväksi. Kaikki on vielä niin auki, koska mä kiikukaan, kun millään mä lähden sitä toteuttaa. Mutta stay tuned, mä rupean purkamaan, lasiseinä lähtee. Lasiseinällä mä oon keksinyt äärettömän siisti paikka. Oi saatana, ovipahvit tulee uusiksi kanssa, ovipahveihin mä oon keksinyt kans. Tulee peränurkan logo semmoseen pleksiin ja sitten valot sinne pleksin taakse, että se hohtaa se peränurkan logo, kun ovi aukaisee, niin siinä on peränurkan logot niin sovissa. Minä ainakin tikkaan, tälleen tullaan tekemään. Kabiini tulee aika pitkälti raudasta, tulee aika suoria muotoja. Sinne täytyy ehkä koelaataa, upottaa jotain tablettia tai jotain. Fuck it, voisi laittaa vaikka pienen CRT-näytön sinne. Koska Volvo on neliskanttinen ja Volvo on 80-luvulta, niin miksei siellä voisi olla pieni mustavalko CRT-näyttö, joka näyttää, että CRT-näyttö sisälle laittaa lisää tai jotain 2014 teknologiaa, tabletti esimerkiksi. Mutta ei siitä sen enempää, turhaa kasvatella liikaa toivoja ennen kuin sitä aletaan rakentaa valmistumaan. Ja siitä tulee videoita ja kuvia, olkaa huoleti. Pikkuhiljaa hyvä tulee. Movemberi on alkanut, menkää peränurkan sivuille, liittykää Movemberi meidän peränurkkajoukkueeseen, kerätään rahaa hyvän asian puolesta ja toista vuotta peräkkäin. Kaikki raha, mitä me saadaan sieltä, ne ei edes käy meillä, ne menee lahjoitetaan suoraan Movember-säätiölle. Ja Movember-säätiö on tämmönen, joka edesauttaa, tai siis ei edesauta, vaan raise awareness, eli nostaa tietoisuutta miesten eturauhassa ja kivesyövästä. Ja me kerätään rahaa siihen syöpätutkimukseen ja ollaan hyviä jätkiä. Mä en tiedä ketään muuta äänepainetiimiä, joka on kerännyt rahaa hyvän tekeväisyyteen. Me ollaan ensimmäinen ainoa monessa asiassa ollut, niin miksei jopa tässäkin. Nyt me ollaan toista vuotta peräkkäin. 60 lahjoitettiin viime vuonna peränurkan nimissä. Ja tänä vuonna koittaa päästä sinne top 100 Suomessa lahjoittaneista.
Se on aika kaukana, se on aika iso haaste, mutta meillä on nyt jo yli 20. Ja nyt on kolmas päivä menossa sitä Movemberia, että niin ihan kiva homma. Ja siinäpä kai se E-Villestä, jos olet ajatellut joululahjoja tilata. Siellä on esimerkiksi LED-nauhoja 6 €, 21 € löytyy GPS-trackeri, jonka voi laittaa esimerkiksi vahvistimen sisälle, pieni prepaid mikro tai prepaid kortti sisälle ja sitä kautta saadaan seuratumisen, jos esimerkiksi varastaa vahvistimen, niin missä se menee. Ja tämmösiä, niin käyttäkää sitä koodia 232479, niin Ville5V saat siitä muutama sentin itselleen. Jes. Eipä tässä oikeastaan muuta, että se on moro. Jes. Eipä tässä oikeastaan muuta, että se on moro.